Ottaa vähän rauhallisemmin, sitten loistava avaus puolittain ja sieltä tulee teko! Jesse Joensuu räjäyttää hallin! Joensuu yllättää Jimmy Howardin! Sieltä tulee nopea poikittaisyöttö Antti Piströmiltä. Jesse Joensuu täräyttää ohi Jimmy Howardin! Ja Suomi menee ottelussa 1-0 johtoon, kun 6.33 on erää jäljellä. 13.27 on pelattu ja Jesse Joensuu täräyttää ensimmäisen maalin ja sieltä näette Piströmin loistava poikittaisyöttö ja Joensuun välittömästi Kolikoskille ja Kolikoski maalin eteen ja herra paratko mikä maali sieltä tulee. Kyle Palmieri saa iskeä tyhjään maaliin ja siitä tulee kyllä hirvittävän pitkä miinus ykköskentälle. Aivan hirvittävän pitkä miinus ja Kyle Palmieri aivan tyhjään maaliin. 33-38. Niin paljon tässä Greg Smith tulee kuitenkin Rännistä vastaan, jättää sinne viivalle, sieltä lähtee Justin Walkin vetoja. Jatkotilanteessa on Bobby Ryan ja hän hiljentää kyllä areenan yleisön. Justin Falk laukoo. Bobby Ryan on maalilla, Vehanen torjuu eteensä ja ainoastaan 1.39 ennättää peli kulkea, kun Yhdysvallat mailaa siellä ja sitten Filppula ja maalin kulmalle pelataan ja koko ajan ja menee! Mikko Koivu räjäyttää pankin ja lyö tasoihin 2-2, kun 6.58 ottelun kolmatta erää jäljellä. Mikko Koivu tulee ja liukuu maalille ja niin siinä vaan käy, että siinä kostautuu Jack Johnsonin mailan menetys. Jostain syystä siellä mennään vielä puhelimeenkin, mutta täysin selvä maalihan se oli. Katsotaan mitä siellä vielä tapahtuu. Täällä yleisö riehaantuu täydellisesti. Piström laittaa paristot tuttuun järjestyksen ja laittaa keskelle sitten Jesse Joensuulle. Ja Joensuu vielä kerran loistava paikka siihen. Petri Kontiolle maalin liikkeen kun pomppaa. Ja vielä saadaan. Ja siellä on! Jesse Joensuu iskee maaliin. 9 sekuntia ennen pelin päättymistä. Jesse Joensuu iskee Suomen voittoon 3-2. Aivan massiivinen, maaginen, hirmuinen suoritus Suomen joukkueelta ja Jesse Joensuulta. Ja niin se vain kruunautuu, kun näitä miehiä on.